Hei taas kaikille ja tervetuloa Kalifornian rikosmysteerien pariin. Mun nimi on Pinja-Mari ja tänään luvassa on video, jota moni teistä on odottanut. Nimittäin erittäin pitkä jakso Charles Mansonista, joka on toteutettu yhteistyössä ihan superlahjakkaan Goya True Crimein kanssa. Sen lisäksi tämä on vuoden viimeinen Kalifornian rikosmysteerijakso. Eli kyllä, mä jään joululomalle ja palaan taas sorvin ääreen 11.1.2023. Mutta hätähän ei ole tämän näköinen, koska mysteerikalenteri pyörii tosiaan tuonne jouluaattoon asti, joten ei mene kuin 2 viikkoa, niin me näemme jälleen. Mutta pitemmittä puheitta mä päästän ääneen aamun päätähden Goya True Crimein vetäjän Arvin, olkaa hyvä. Hello kaikille. Kiva olla tällä kanavalla ensinnäkin. Me ollaan tehty Pinjan kanssa myös mun kanavalle video tässä Turpinien perheestä. Se on ihan päivitysvideo. Toivottavasti mä oon saanut sen sinne jo tähän mennessä, kun tää tulee. Sen eksporttaaminen on ollut helvettiä, mutta toivon mukaan saan sen ulos. Mä siis aloitan tämän kauniin tarinan. Eli aloitetaanpas ihan alusta. Mistä syntyi tämä outo olento nimeltä Charles Manson? Charles Mills Manson syntyi marraskuussa 12. päivä 1934 Cincinnatissa, Ohiossa. Charles oli vahinkolapsi. Hän syntyi tämmöiselle teiniäidille kuin Kathleen. Kathleen Maddox. Tämä Kathleen oli 15-vuotias, kun hän sai ton Charlesin. Ja jos hän lähtee sanottiin, että hän olisi ollut 15-16, mutta 15 toistu useammin. Eli hän oli käytännössä lapsi, joka sai lapsen. Hän käytti paljon alkoholia. Tämä poika sai aluksi nimen Charles Mills Maddox. Tämä Kathleen tapasi nuoren miehen, johon hän ihastui 15-vuotiaana. Tämä jäbän nimi oli Colonel Walker Henderson Scott Senior. Kun tämä Kathleen tuli raskaaksi, niin tuolla Colonelilla ei paljon kiinnostanut, vaan hän lähti jonnekin retkilleen. Hän kertoi tälle Kathleenille semmoista tarinaa, että hän lähtee sotaretkille ja hän kutsui itseään joksikin kapteeniksi tai tälleen. Mitään tämmöistä ei oikeasti ollut, vaan hän oli hyvin tunnettu huijari tuolla yhteisössä. Ja tämä Kathleen Parka odotti häntä, mutta hän ei koskaan saapunut. Eli tämä Kathleen jäi yksin tämän Charlesin kanssa. Pieni välihuomio ja spekulaatio. Toikin on voinut vaikuttaa siihen, että tämä Kathleen on sitten ehkä kohdistanut jotain vihaa tätä Mansonia kohtaan, koska hän olisi ehkä kuvitellut, että hän saa tämmöisen perheidyllin ja hän oli rakastunut tuohon mieheen, mutta sitten hänet vaan feidattiin yksin tämän lapsen kanssa. Ainoastaan omaa spekulaatiota. Kun tämä Charles syntyi, tämä Kathleen oli jo ihastunut uuteen poikaan, tai oikeastaan miehen, koska hän oli yli parikymppinen. Hänen nimi oli William Manson. Tämä Kathleen meni myöhemmin naimisiin hänen kanssaan. He oli kumpikin alkoholiongelmaisia, ja he oli yhdessä vaan 2 vuotta. Tämä Kathleen ikään kuin jatkoi omaa nuoruuttaan, yrittäen hoitaa tuota poikaa, ja tämä Charles oli useissa eri hoitopaikoissa. Tästä on olemassa se legenda, että tämä äiti olisi yrittänyt vaihtaa tätä Charlesia olut pulloon. Hän olisi mennyt baariin ja siellä tämä baariemäntä olisi voivotellut sitä, että kun hänellä ei ole lapsia, hänellä oli siis tämä lapsi mukana tällä Kathleenillä. Ja hän olisi ollut silleen, että sä saat tämän vaihdossa tästä oluesta. Tästä ei ole kuitenkaan ihan varmuutta. Tuossa tarinasta ei tosiaan ole varmuutta, tapahtuuko se oikeasti. Mutta se mikä on varmaa on se, että tämän Kathleenin oli tosi vaikea pärjätä tuosta vanhemmuudesta niin kuin yksin, että hän oli 15-vuotias ja hän vaan pyöri 30-luvulla jossain. 1939, kun Kathleen oli 20, hän ryöstää hänen veljen, eli Charlesin enon kanssa, tämmöisen kaupan. Siihen liittyy jotenkin ketsupipullo. Mä en tiedä miten ryöstetään kauppa ketsupipullolla, mutta niissä teksteissä mainittiin, että heillä oli ketsupipullo seena tai jotain. Jääkö se mysteeriksi? Näissä on aina joku tämmöinen random näissä. Mä oon huomannut, kun mä oon tehnyt omalle kanavalle näitä, että aina jotain, mikä niinku pilaa tämän niinku jännittävän tunnelman. No, he ryösti kaupan ketsupipullolla. Ja Kathleen sai tästä 10 vuotta vankeutta. Ja tämä nuori Manson meni sitten asumaan hänen tätinsä ja setänsä luo. Kun tämä Kathleen pääsi vankilasta, niin
he asuu vähän siellä sun täällä, muun muassa motelleissa. He oli käytännössä siis kodittomia. 1947 tämä Charles lähetettiin ensimmäistä kertaa poikakotiin. Tämä Manson oli oppinut jo niissä sijoituspaikoissa ja hoitopaikoissa tämmöisen rikollisen elämäntavan, että hän näpisteli ja käyttäytyi antisosiaalisesti. Ja 1947 hänet lähetettiin poikakotiin. Niissä hän tulikin sitten kiertelemään tosi paljon. Mä en aio käy kaikkia niitä nimeltä läpi. Hän hyppi poikakodissa toiseen, koska hän aina teki jotain jäynää niissä ja hänet lähetettiin niin kuin tarkemman turvaluokituksen poikakotiin, mutta muutamia mä käyn läpi. Tämä Manson on kertonut 90-luvulla tehdyssä haastattelussa, että tästä hänen äidistään, että ainut asia, mitä äitini opetti minulle, oli, että kaikki mitä hän sanoi oli valetta. Tämä opetti minulle, etten luota ikinä kehenkään. Tämä kertoo mulle ehkä siitä, että toi äiti on varmaan lupaillut, että hän palaa esim. Siellä vankilassa. Jos toi Manson on mennyt vaikka niin kuin tapaamaan sitä, niin se on lupaillut, että hän tulee takaisin, mutta sitten pettänyt aina ton lapsen luottamuksen. Toisin sanoen tästä Mansonista kehittyi ehkä sen takia tämmönen vähän niin kuin hän ei luottanut ihmisiin, hän näkee ehkä ihmiset vähän niin kuin hyödykkeinä. Tämä Manson lähetettiin oikeudenpäätöksellä Chibault School for Boysiin, eli tällaisen poikakotiin Indianassa. Se, mikä oli mielenkiintoinen mun mielestä yksityiskohta tämä Mansonin lapsuutta, oli se, että 6-vuotiaana tämä Manson oli joutunut tämmöiseen tappeluun koulussa. Kun opettaja oli tullut väliin, muut lapset oli sanonut, että tämä Manson oli käskenyt näitä tyttöjä aloittaa sen tappelun. Tämän Mansonin vastaus siihen oli, että sen ollut minä, nuo muut tekivät sen. Tämä on tosi pelottava ajatus, että kun tietää, mitä sitten tulee tapahtumaan. Eli hän oli jo 6-vuotiaana ikään kuin manipuloinut muita tekemään asioita, oletettavasti. Siellä poikakoulussa Manson teki pikkurikoksia, hänet lähetettiin tarkemman kurin laitokseen. Sieltä hän karkasi ja toisti tämän samaan monta kertaa. Sen jälkeen hän alkoi muun muassa tehdä aseellisia ryöstöjä toisen pojan kanssa. 13-14-vuotiaana Manson oli mukana autovarkaudessa. He ryöstelivät samalla muun muassa bensa-asemia ja tekivät muita pikkurikoksia. Tuomari tuomitsi hänet taas poikakotiin. Hän oli tuolla poikakodissa 2 päivää, kunnes he varastivat auton uudelleen. Manson lähetettiin nuorisovankilaan. 1952 sekä 1954 näissä laitoksissa tämä Manson alkoi tehdä tämmöisiä outoja seksirikoksia muita poikia kohtaan. Tuolla vankilassa toi Manson muun muassa yritti sodomoida jonkun pojan paiskata. Hän oli uhannut tätä toista poikaa, nuorta miestä, partaterällä ja sit raiskannut. Ja hän oli tehnyt näitä muutenkin. Hän on myös kertonut itse, että hän olisi kokenut noissa laitoksissa seksuaalista väkivaltaa. Mä en tiedä, että epäile yhtään. Niissä tapahtuu kaikkea. Ihan siis välihuomio. Itsekin kun olen laitosluuhaaja entinen, niissä on tosi paljon semmoista sisäistä kiusaamista lasten kesken ja seksuaalista tämmöistä niinku ahdistelua ja muuta. Että uskon siihen, että tätä Mansonia on varmaan myös itseä käytetty seksuaalisesti hyväksi. Tästä ihmisestä on melkein niinku oikein tekemällä yritetty tehdä tämmöistä antisosiaalista hullua. No mut joo, jatketaan. 1954 hänet päästettiin vapaaksi näistä laitoksista. Hän oli nyt 20-vuotias. Hän meni hänen tädille ja sedälle asumaan. Näissä eri poikakodeissa ja laitoksissa hänen mielenterveyttä tutkittiin kyllä. Hänet todettiin muun muassa erittäin vaaralliseksi. Hänellä oli tuossa kohtaa jo pitkä ura rikollisena, vaikka hän oli vasta 20-vuotias. Ties miten lakia ja ihmisiä pystyy manipuloimaan jo tuossa kohtaa. Häntä on kuvailtu aggressiivisen antisosiaaliseksi. Tuohon aikaan Beatles oli joka puolella. Nyt tulee tää musiikkijuttu. Täällä Mansonilla oli fiksaatio kuuluisuuteen. Hän halusi olla kuuluisa ja hän oli tosi kova Beatles-fani, kuten kaikki tuohon aikaan. Hän alkoi opetella soittamaan kitaraa, kun hän oli vankilassa. Hän sai tästä idean, että hän haluaa muusikoksi. Tai vähän tämmönen niinku suuruuden hullu. Ehkä myös piirre siinä hänen persoonassaan. Maaliskuussa 1954 tämä Manson pääsee hyvän käytöksen ja työnteon takia. Hän alkoi lyhyen suhteeseen tämmöisen naisen kanssa nimeltä Rosalie John Willis. He saivat myöhemmin myös lapsen yhdessä. Ja Mansoni kuitenkin taas pölli auton ja hänet haastetaan autovarkaudesta. Eli jätkällä oli joku aivan pakonomainen tarve pölliä noita autoja. Mä en
tajua. Hänelle tehtiin psykologinen arvio ja hän sai 5 vuoden ehdonalaisen. Hän jätti jatkuvasti tulematta ehdonalaisvalvojalle ja oikeuden kuulemisiin, jolloin tuomio muutettiin sitä 3 vuodeksi vankeutta. Maaliskuussa 1956 hän meni vankilaan San Pedroon Kaliforniassa Terminal Islandin vankilaan. Tämä Rosalie tosiaan sai ton lapsen siinä aikana, kun tämä Manson oli vankilassa. Hänen nimekseen tuli Charles Manson Jr. Maaliskuussa 1957 useitten hakemusten jälkeen tämä Manson sai luvan vierailla tämän vastasyntyneen vauvan sekä äidin luona. Noin viikko ennen oikeuden kuulemista siitä, että Manson olisi päässyt ehdonalaiseen, hän karkaa. Ja arvaatteko, mitä hän tekee? Hän pöllii auton. Se olisi päässyt ehdonalaiseen, mutta no. Hän sai tästä sitten 5 vuotta lisää vankeutta. Marraskuussa 1958 hän sai 5 vuoden ehdonalaisen. Sitten hän alkoi tämmöisen jonkun oudon parittamismeiningin, mikä tulee toistuun tässä tarinassa myöhemmin. Hän alkoi parittaa jotain tämmöistä 16-vuotiaista tyttöä. Tämä on mielestäni mielenkiintoista, pieni välihuomio. Tämä Manson on selkeästi jotenkin niin kuin kohdentanut tyttöihin ton kruumaamisen. Ja se on varmaan jotenkin ajatellut, että ne on helppoja uhreja. Eli se on tiennyt, mitä se on tehnyt. Tämä tekee tästä vielä entistä pelottavampaa, että sillä on ollut jo noin nuorena tuommoista. On kruumannut tyttöjä, ikään kuin delegoinut hänen rikokset tytöille. Hänet tuomittiin tästä 1959. Tämä on tosiaan mielenkiintoista, miten Manson on kylmäverisesti kohdentanut nimenomaan nuoriin tyttöihin. Mä itse olen ennen luullut, että noi Mansonin perheenjäsenet olisi valikoitunut randomisti. Monethan heistä karkas kotoa ja näin. Mutta nyt mä jotenkin ymmärrän, että toi kruumaaminen on ollut paljon tietoisempaa niin kuin tältä Mansonilta, että keitä hän on valikoinut. Maaliskuussa 21. päivä 1967 hän pääsi vankilasta ja hän oli 32-vuotias ja hän oli viettänyt yli puolet elämästään laitoksissa ja vankiloissa. Tää kesä, kun hän pääsi vapaaksi, oli vaan pienen pieni hetki hänen elämässä, kun hän ei ollut laitoksessa tai vankilassa, mikä on myös niin pelottavaa, että hän sai tämmöisen järkyttävän massa paskamyrskyn, mikä sitten tulee tässä tarinassa aikaan. Ja se oli vaan pieni hetki, kun se oli ulkona vankilasta. Jotenkin tosi pelottavaa. Tämä on semmoinen ihminen, minkä olisi pitänyt vaan niin kuin pysyä laitoksessa lopuikänsä. Mutta tavallaan niin kuin sun on pakko välillä päästä pois, joten se, mikä itselle on mielenkiintoista tässä Mansonissa, on se, että hän ei oikeastaan vaatinut mitään noilta nuorilta. Hän vaan jauhoi sitä Sekopoltsin laitosnuoren ja systeemissä kasvaneen huruukoon soopaa. Hän ikään kuin osui oikeaan paikkaan oikeaan aikaan, koska oli menossa tämä rakkauden kesä, tämä hippikesä. Eli ne huruukoon houreet ei kuulostaneet niin oudoille silloin. Se ikään kuin sopi siihen atmosfääriin, mikä siellä oli silloin. Ihmiset piti sitä ikään kuin normaalina, että hän puhuu kaikkea aivan sekoboltsiin. En tajunnut päästyäni vapaaksi, että maailma ulkopuolella on ihan erilainen kuin sisällä, eli siis vankilassa. Jos valehtelet vankilassa, saat turpaan, mutta ulkomaailmassa voit puhua niin paljon kuin haluat. Charles Manson. Kiitoksia Arvi, kun avasit tätä Charlesin kultaista nuoruutta meille. Minä jatkan siis tästä kohti tämän ihmisen seuraavaa elämänvaihetta. Vankilassa ollessaan Charles tosiaan oppi soittamaan kitaraa. Ja tästä tulikin aivan valtava osa hänen persoonaansa. Hän oli ihan valtava Beatles-fani ja unelmoi oikein tällaisesta kuuluisuudesta ja rock-tähteydestä. Ja vaikka tämä vankilassa oleminen oli ihan varmasti rankkaa myös hänelle, niin Charles koki tämän antaneen hänelle paljon uutta näkökulmaa elämään. Kuten esimerkiksi siihen, että hän kieltäytyy täysin yhteiskunnan ohjelmoimisesta, eli siis olemaan vastuullinen työssäkäyvä aikuinen. Oli tosiaan vuosi 1967, kun Charles vapautettiin vankilasta. Ja Charles siis itse asiassa kysyi, että jos hän mahdollisesti saisi jäädä tuonne vankilaan, mutta he eivät halunneet pitää häntä, joten he laskivat hänet vapaaksi. Kuitenkin tällä kertaa tilanne oli jotenkin tosi erilainen. Ilmassa oli muutoksen tuulia. Oli nimittäin 60-luvun puoliväli ja hippiliike oli suurimmillaan, jonka keskiöstä Charles löysi itsensä San Franciscosta ja pian LSD astui näyttämölle. Nyt ihmiset ei pelkästään tehnyt sellaisia sielullisia tutkimusmatkoja sisimpäänsä, vaan he ihan täysin trippasivat pitkin katua.
No, kuten arvatakin saattaa, niin kun huumeiden käyttö lähtee lapasesta, niin homma muuttuu usein melko aggressiiviseksi. Mutta Charles, hän rakasti tätä. Koska nämä ihmiset ajatteli hyvin samalla tavalla kuin hän itse. Peace and love and fuck the system. Eletään kadulla, soitetaan musiikkia ja vedetään huumeita. Ah, best life. Kaikki, jotka tapasivat Charlesin, sanoivat, että hänessä oli jotain tällaista sanoin kuvaamatonta karismaa. Joten ihmiset viihtyivät hänen seurassaan ja kävivät hänen kanssaan syvällisiä, elämää mullistavia keskusteluja. Ja pian 19-vuotias Lynette Fromme tapasi Charlesin ja kiintyi tähän, joten Lynettestä voi sanoa, että hän oli Charlesin ensimmäinen seuraaja. Pian tämän jälkeen he tapasivat 20-vuotiaan Patricia Krenwinkelin, jonka kanssa Charles aloitti intiimin suhteen. Mä luulen, että hänellä oli myös intiimisuhde tuon Lynetten kanssa. Pat on myöhemmin kertonut kokeneensa olevan hyvin rakastettu Charlesin kanssa. 33-vuotias Charles osoitti 20-vuotiaalle Patricialle sellaista huomiota, mitä hän kaipasi juuri tuolla hetkellä. Tämän jälkeen 20-vuotias Charles Tex Watson astui kuvaan. Hänen nimensä oli myös Charles, mutta epäselvyyksien välttämiseksi häntä kutsuttiin Texiksi. Texin liittymisen jälkeen Charles ajatteli, että hei, okei, että tämä on hyvä tyyppi. Pitäisi saada enemmän miehiä tähän joukkoon. Joten aina kun hän tapasi jonkun miespuolisen henkilön, joka tavallaan sopi tähän hänen jengiinsä, eikä halunnut tavallaan, että ystävyys loppuu, niin hän tarjosi näitä naisia, niin kuin, että hei, jos sä hengaat meidänkaan, niin voit aina käydä tota. Hän siis tosiaankin käytti näitä kauniita nuoria tyttöjä ikään kuin sisäänheittotuotteena kasvattamaan tätä isoa porukkaa. Mutta miksi? Miksi piti olla niin iso porukka? Koska tässä vaiheessa mä en kutsu tätä vielä kultiksi. Koska kultin määritelmä on uskonnollinen ja omistautumisen järjestelmä, joka on suunnattu tiettyä hahmoa tai esinettä kohtaan. Mun mielestä tässä ei vielä ole kyse sellaisesta. Vai mitä mieltä te olette? No Charles kannusti näitä hänen ystäviään käyttämään LSD:tä ja harjoittamaan paljon seksuaalisia suhteita ryhmän sisällä. Ja useimmat näistä seuraajista olivat siis nuoria, jotka olivat karanneet kotoa. He etsivät itseään ja löysivät sitten ympärille samanhenkisiä ihmisiä. Joten he alkoivat kutsua tätä porukkaa perheeksi. Kesällä 1967 Charles ja hänen perheensä jättivät San Franciscon taakseen ja ajelivat bussilla ympäri rannikkoa, kunnes pysähtyivät Los Angelesiin. Charles oli siis ihan hyvä soittamaan kitaraa. Hän ei niin kuin todellakaan ollut huono tässä harrastuksessaan, mutta musiikin lahja ei hänelle riittänyt. Kuten aikaisemmin sanoin, että hän haaveili kuuluisuudesta, joten hän päätti nyt Los Angelesin tässä mahtavassa mahdollisuuksien kaupungissa pyrkiä tätä hänen unelmaansa kohti keinolla millä hyvänsä. Ja onni sattuikin hänen kohdalleen, kun maaliskuussa 1968 kaksi Charlesin perheeseen kuulunutta tyttöä kävelivät Sunset Boulevardilla, en tiedä mitä tekemässä, mutta he liftasivat silloin kyytiä. Ja lopulta siis The Beach Boysin bändistä tuttu Dennis Wilson poimi nämä tytöt kyytiin. Ajomatkan aikana nämä tytöt kertoivat tällaisesta upeasta gurusta, jonka kanssa he hengailivat päivittäin. Hän oli hyvin filosofinen, avoin, idealisti ja erittäin taitava kitaristi. Denniksen mielenkiinto tietenkin heräsi välittömästi, joten hän päättää kutsua Charlesin kylään ja miehet ystävystyivät. Tässähän käy vähän niin, että kun annat pikkusormen, niin tällaiset ihmiset vie koko käden. Koska lopulta koko Mansonin perhe siis muutti tonne Denniksen luo, hänen kotiinsa. He asuivat siis kaikki yhdessä, käyttivät huumeita, soittivat musiikkia, nauhoittivat musiikkia, kirjoittivat musiikkia. Charles koki, että hän on niin kuin yksi bändin jäsenistä, joka siis vaikutti siltä, että Charlesin unelma oli toteutumassa. Joten Dennis päättää esitellä Charlesin hänen bändinsä The Beach Boysin muille jäsenille sekä managerille siinä toivossa, että ehkä Charlesista tulisi yksi Beach Boysin jäsen. No ryhmän muut jäsenet eivät pitäneet Charlesista. He oli silleen, you way. Ja lopulta he vakuuttivat myös Denniksen siitä, että tästä miehestä ei seuraa mitään hyvää. Joten lopulta Charles ja hänen koko perheensä joutuvat muuttamaan ulos Denniksen luota ja Dennis katkaisee välinsä Charlesin kanssa. The Beach Boys julkaiseekin pian uutta musiikkia ja kuinka ollakaan kappale The Blue Birds Over the Mountain kuulostaa Charlesin korvaan vähän liiankin tutulta. Tämä kappale on Charlesin mukaan Charlesin kirjoittama.
mutta hänelle ei oltu annettu tästä mitään krediittejä eikä mitään rahaa, joka tietenkin suututti Charlesia aika paljon. Erityisesti hän oli vihainen The Beach Boysin tuottajalle, Terry Melcherille, jonka hän uskoi olevan kaiken tämän juonen takana varastaa hänen musiikkia. Elokuussa 1968 Susan Atkins, joka oli ollut tässä porukassa myös melko lailla alusta asti, löysi perheelle uuden kodin. Kyseessä oli tämmöinen vanha länkkärielokuvissa käytetty lavaste, joka oli muutettu hevostalleiksi. Paikan omisti 80-vuotias puolisokea George Spann ja perheen muutettua tosiaan tuonne tilalle. Noin 20-vuotias Leslie Van Houten liittyi myös tähän perheeseen. Perhe eli hyvin leppoisaa elämää tuolla tilalla. He viihdyttivät toisiaan teatteriesityksillä ja muilla luovilla projekteilla. Tämä oli vähän niin kuin kesäleiri kavereiden kesken. Paitsi että täysin hapoissa. Heistä tuntui, että aikaa ei olisi olemassa. Ja he myös leikkivät, että joka päivä on Halloween. He siis pukeutuivat erilaisiin naamiasasuihin ja pelleilivät. Ja tämä on mun mielestä hyvä muistutus siitä, että nämä ihmiset on hädin tuskin aikuisia. He on niin kuin aikuisuuden kynnyksellä. He tykkää vielä tehdä hyvin paljon sellaisia pelleilyjä ja muita lapsellisia juttuja. Charleshan oli heistä ainoa niin kuin aikuinen, eli siis yli 30-vuotias. En nyt sano, että ikä nyt hirveästi määrittelee sitä, mutta niin kuin, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan, nämä muut oli hyvin nuoria ja kokemattomia, ja Charles oli vähän vanhempi ja kokeneempi. Ja kun tällä reippaasti yli 30-vuotiaalla Charlesilla oli ote näihin lähes 20-vuotiaisiin nuoriin, hän alkoi sitten pitää tällaisia saarnoja, missä hän muun muassa saarnasi siitä, miten korruptoitunut yhteiskunta on ja miten kaikkien tulisi unohtaa kaikki, mitä he ovat oppineet. Charles sanoi, että hän oli ainoa kunniallinen, jolla oli kaikki vastaukset ja vain hän tiesi totuuden. Joten tässä vaiheessa tämä ehkä alkaa vähän kuulostaa jo kultilta. Ja Charles siis järjesti tällaisia harjoituksia, missä kaikki istuivat ringissä ja hän istui siellä keskellä. Hän kehotti kaikkia unohtamaan menneisyytensä, vanhempansa, ja että kuolema oli itse asiassa hyvä asia, koska piti kuolla, jotta voi koota itsensä uudelleen. Ei ollut oikeaa ja väärää, kuolema ja elämä kulkivat käsi kädessä, ja kuolema oli portti parempaan elämään. Mutta mitä käy ihmiselle, joka paahtaa aivojaan jatkuvasti näillä todella vahvoilla hallusinoivilla huumeilla? Heistähän tulee ajan mittaan melko vainoharhaisia. Ja niin kävi myös Charlesille. Hän ei pian antanut enää kenenkään lähteä tuolta tilalta ilman hänen lupaansa. Eikä mitään muuta musiikkia saanut kuunnella kuin Beatlesia, Moody Bluesia ja tietenkin Charlesin omaa musiikkia. Tähän aikaan oli myös valloilla hyvin paljon Vietnamin sodan vastaisia mielenosoituksia, mistä Charles sai jotenkin päähänsä, että rotusota on syttymässä. Ei varmaan ole epäselvää, että kummalle puolelle Charles tässä rotusodassa itsensä asettaisi. Heinäkuussa 1969 yksi näistä perheenjäsenistä, Tex, oli siis myös huumediileri. Ja hän oli siis hiomassa diiliä toisen diilerin kanssa, Bernard Crownin. Eli hän oli poistunut tilalta, mennyt tuonne Los Angelesin kaupunkiin jonnekin ostamaan tavaraa, jotka hän myisi eteenpäin. No, Texillä ei sitten ollut kaikkia tarvittavia rahoja tähän kaupan tekoon. Ja ehdotti sitten, että jos hän ottaa ne huumeet ja käy vähän myymässä niitä ja sitten kun hän saa rahaa niistä, niin hän tuo ne suoraan tänne näin. Et hän käy ikään kuin hakemassa rahaa. Ja ihan syystä siis Bernard kyseenalaisti, että miten hän muka voisi luottaa Texin tulevan takaisin. Joten Tex jätti sitten hyvänä poikaystävänä tyttöystävänsä pantiksi. Eikä siis enää tullut takaisin. Joten Bernard ottaa sitten tämän tyttöystävän panttivangiksi. Ja päättää soittaa Texille, että mikä on nyt niin kuin homman nimi. Mutta puhelimeen vastaakin itse Charles, jolla oli siis sama etunimi kuin Texillä. Ja Bernard ei varmaan tajunnut, että kyseessä oli eri Charles, tai en tiedä tajusiko, mutta joka tapauksessa puhelimessa hän uhkaili polttavansa koko tuon ranchin, missä he asuivat, jos niitä rahoja ei ala kohta kuulumaan. No Charlie on silleen, kuka tää on? Jumalauta. Joten hän päätti lähteä vähän jututtamaan tätä Bernard-herraa kasvatusten. No tästähän syntyi tappelu, ja sen seurauksena Charles ampui Bernardia. Nappasi tämän tytön mukaansa ja lähti. Bernard onneksi selvisi, mutta Charles ei siis tästä tiedä. Hän siis luulee tappaneensa Bernardin. Ja tämä tietenkin lietsoo sitten tätä Charlesin vainoharhaisuutta, koska hän uskoo Bernardin kuuluneen Black Panthers-nimiseen ryhmään.
joka oli siis mustien poliittinen organisaatio. Joten Charles pelkäsi, että tämä Black Panthers-ryhmä janoaisi kostoa Bernardin kuolemasta ja lähtisi Charlesin perään. Joten oli parempi varoittaa kaikkia perheenjäseniä, että Black Panthers aikoo tappaa heidät kaikki. Kaikkeen tulee nyt harjoittaa itsepuolustusta. Ja sen lisäksi Charles myös palkkasi moottoripyöräjengi The Straight Satans, eli heterosaatanat, suojelemaan heitä. Charlesilla ei ollut rahaa maksaa tästä suojelusta, mutta hän lupasi niin paljon naisia näille mopoilijoille, kun vaan halusivat. Yhtenä päivänä kuitenkin naisten sijasta tämä moottoripyöräjengi halusi mieluummin huumeita. Joten yksi perheenjäsenistä, Bobby, ohjasi heidät yhdelle tällaiselle huumediilerille, joka siis ilomielin myi tälle moottoripyöräjengille huumeet, mutta ilmeisesti tämä ei pärissyt tarpeeksi vahvasti. Ja moottoripyöräjengi sitten tästä suuttui, että nämä huumeet on viallisia. Ja me halutaan meidän rahat takas. Joten Charles sanoi tälle Bobby Beasuloineille, Mary Runnerille ja Susan Atkinsille, että nyt menette hakemaan ne rahat takas, koska me ei haluta ongelmia heterosaatanoiden kanssa. No ei varmaan yllätä ketään, että Gary kieltäytyi antamasta nämä rahat takaisin. Hän oli itse asiassa jo käyttänyt ne rahat. Joten tilanne eskaloituu niin, että Bobby, Mary ja Susan sitovat Garyn. He pitävät tätä vankina 2 päivän ajan ja kun tavallaan mitään ratkaisua tähän ei nyt löydy, niin Bobby päättää soittaa Charlesille, että hei, me ei saada niitä rahoja tältä äijältä. Joten Charlie lähtee sitten tulemaan paikan päälle ja sillä aikaa kun hän on matkalla, niin Bobby ja Gary saavat sitten sovittua tällaisen diilin, että Gary antaa hänen autonsa näille, ja näiden autojen arvo oli ilmeisesti vain $1,000, mutta se kelpasi. Tilanne oli siis lähes ratkaistu, kunnes Charles pamahtaa paikalle. Hänellä on kädessään miekka, jolla hän viiltää Garyn naamaan ja ilmeisesti myös korvaan, ja saa itse asiassa Bobin ylipuuttua siitä, että Garyä ei oikeastaan kannata jättää henkiin, koska tämähän saattaa laverrella heistä. Joten lopulta Bobby puukotti Garyä, ja Mary ja Susan auttoivat vuorollaan painamalla tyynyä Garyn kasvoille, kunnes tämä ei enää hengittänyt. Tämän jälkeen porukka päätti yhteistuumin kirjoittaa Garyn verellä seinään poliittinen sika. Sillä tämä Black Panthers-ryhmä käytti usein tätä sika-nimitystä tempauksissaan, joten Charles ajatteli olevansa ihan äärettömän fiksu. Ohjatessaan tutkintaa Black Panthersin suuntaan niin, että jos Black Panthers olisi Charlesin perässä, ja poliisi lähtisikin Black Panthersin perään, niin Charles olisikin turvassa. Ja lisäksi hän saisi vähän etumatkaa tähän tulevalle rotusodalle. I know, usein tuntuu, että nämä tällaiset rikolliset vähän niin kuin yli monimutkaistaa näitä asioita. No ehkä olisi ollut varmaan parempi sitten, että ei olisi otettu näitä Garyn autoja. Sillä kun poliisi otti tämän keissin tutkittavakseen, ja Bobby saatiin kiinni ajamasta yhtä Garyn autoa, niin hänet tietenkin pidätettiin epäiltynä. Ja kun Bobby joutui telkien taakse, Charles pelkäsi jälkien johtavan taas itsensä luo, joten mikä tässä olisi kaikista loogisin ratkaisu? Lavastaa tietenkin uusi murha. Koska jos Bobby olisi telkien takana ja vastaavanlainen tapaus tapahtuisi uudestaan, niin sehän tarkoittaa sitä, että Bobby ei tietenkään voi olla syyllinen. Joten Charles ja Tex laativat suunnitelman. Ketä me vihataan niin paljon, että se ansaitsisi kuolla? No musiikin tuottaja Terry Melcher tietenkin. Eli tämä The Beach Boysin musiikin tuottaja, joka oli varastanut Charlesilta musiikkia. Charles myös tiesi, missä tämä Terry asui, koska asuessaan Denniksen luona, niin Charles oli käynyt täällä Terryn kotona. Joten 9. elokuuta 1969 perheenjäsenet Tex, Pat, Linda ja Susan hyppäävät autoon ja ajavat Terryn Beverly Hillsissä sijaitsevalle asunnolle. Perheenjäsenet eivät tienneet, että Terry ei kuitenkaan ollut kotona, vaan hän oli jälleen vuokrannut asuntonsa ohjaaja Roman Polanskille sekä tämän 8 kuukautta raskaana olevalle vaimolle Sharon Tateille. Roman itse oli Englannissa työmatkalla, eikä Sharon viihtynyt yksin, joten hän oli kutsunut vieraita kylään. Paikalla oli hiustailisti ja Sharonin entinen miesystävä Jay Sibrini, kahviperjätär Abigail Fulcher, tämän poikaystävä Wojciech Frykowski sekä tätä tonttia hoitava Steven Parent. Tex tunkeutui tontille ensin, missä hän törmäsi välittömästi Steveniin. Steven oli juuri lähdössä kotiin, kunnes
Tex ampui häntä 4 kertaa. Tämän jälkeen Tex palaa autolle, missä hän käskee tyttöjä tulemaan mukaansa. Nämä tytöt ei siis tienneet mitään tästä illan suunnitelmista. Charles oli vaan sanonut heille, että kuunnelkaa Texia ja tehkää mitä Tex sanoo. Ja kuten monissa muissakin näissä tarinoissa, ihmiset ei lukitse niiden ovia, joten tämä porukka pääsee sisään etuovesta. Ja seuraavat tapahtumat, jotka mä kuvailen, saattaa olla häiritseviä ja raakoja, joten tämä on sisältövaroitus. Kelaa eteenpäin, jos et kestä kuunnella. Sisällä olohuoneessa Tex törmää ensimmäisenä Wojciechiin, joka oli nukkumassa sohvalla. He sitovat tämän, ja tytöt käyvät hakemassa talossa olevat muut henkilöt paikalle. Sharon sidottiin kiinni Jayhin kaulasta, ja kun Jay taas protestoi tätä fyysistä väkivaltaa raskaana olevaa Sharonia kohtaan, niin Tex ampui hänet. Tämän jälkeen Tex pakotti Abigailin antamaan naukustaan kaiken arvokkaan, joten Abigail antoi hänelle $70. Tämä ei ilmeisesti miellyttänyt, joten Tex päätti sitten puukottaa Jayn ruumista vielä 7 kertaa. Wojciech pääsi pian irti näistä siteistään ja alkoi kamppailla Susan Atkinsin kanssa, joka puukotti tätä jalkoihin. Wojciech onnistui pakenemaan etukuistille, missä Tex sai hänet kuitenkin kiinni. Hän pahoinpiteli, puukotti ja ampui Wojciechia 2 kertaa. Wojciechissa oli yhteensä 51 pistohaavaa sekä 13 päähän kohdistunutta iskua tylpäläisineellä. Myös Abigail yritti karkuun. Hän juoksi talon takaosassa olevalle allasalueelle, missä Patricia sai hänet kuitenkin kiinni ja puukotti, kunnes Tex tuli paikalle ja viimeisteli tämän. Abigailista löytyi yhteensä 28 pistohaavaa. Tässä vaiheessa Sharon oli ainoa eloon jäänyt. Hän tarjosi itseään panttivangiksi, jotta saisi elää tarpeeksi kauan nähdäkseen lapsensa syntymän. Mutta Susan ja Tex puukottivat häntä 16 kertaa. Tämän jälkeen he kirjoittivat Sharonin verellä etuoveen sanan sika. Porukka lähti ja jäi odottamaan. Charles oli ihan varma, että poliisi yhdistäisi nämä 2 murhaa toisiinsa ja vapauttaisi Bobin. Mutta niin ei käynyt. Siispä. Seuraavana yönä Charlesin perhe piti jälleen toistaa tämä, että poliisille nyt varmasti menisi kaaliin, mitä he ajavat takaa. Niin kuin miksei vaan voisi soittaa nimettömään vinkkipuhelimeen, tämä on niin typerää. Seuraavat uhrit olisivat ruokakauppaketjun toimitusjohtaja Leno LaBianca ja hänen vaimonsa Rosemary. Ja nämä uhrit siis valikoituivat sillä tavalla, että Charles ja hänen perheensä olivat jossain vaiheessa myös asuneet LaBiancoiden naapurissa, riehuneet ja metelöineet niin, että nämä naapurit olivat soittaneet poliisit ja Charlesin perhe oli joutunut muuttamaan pois. Ja Charles on tämmöinen ihminen, joka kantaa kaunaa, joten tässä siis syy, miksi nämä ihmiset valikoituivat tähän seuraavaan tekoon. Sama porukka lähti matkaan, mutta mukaan otettiin myös Leslie Van Houten, joka halusi osoittaa uskollisuuttaan Charlesille, ja mukaan lähti myös itse Charles Manson. Kun he pääsivät Los Feliz-alueella sijaitsevalle talolle, Charles meni ensimmäisenä sisään. Hän kävi sitomassa pariskunnan ja lähti, jonka jälkeen muut menivät sisään. Tex puukotti Lenoa ja viisi tämän vatsaan sanan sota. Pat ja Leslie puukottivat Rosemarya, ja yhteensä siis tässä pariskunnassa oli 67 pistohaavaa. Tämän jälkeen tämä porukka sitten kirjoitti taas verellä seinille, kuolemasijoille, nouskaa ja Helter Skelter, jonka he siis ensinnäkin kirjoittivat väärin, koska kyse oli siis Beatlesin kappaleesta Helter Skelter, jonka Charles uskoi sisältävän viestejä rotusodasta ja murhasta. No takaisin tänne maatilalle, missä tämä perhe asui. Siellä työskenteli myös tällainen stunttimies ja tilanhoitaja Donald Shea. Hän ei oikein pitänyt tästä perheestä. Hänen mielestä he käyttivät hyväkseen tätä vanhaa miestä, joka omisti tämän tilan. Ja kun 16. elokuuta 1969 26 perheenjäsentä pidätettiin autovarkaudesta epäiltynä, niin Charles siis ajatteli, että tämä Donald oli varmaan vihjannut poliisia. Eikä Donaldia nähty enää sen jälkeen. No, tässä vaiheessa Charles sitten ajatteli, että poliisi on nyt ottanut meidät silmätikuksi. Joten ryhmä päättää sitten muuttaa Death Valleyin, eli kuolemanlaaksoon, mistä te tiedättekin jo hyvin paljon mun viime videon ansiosta. Kunnes lokakuussa 1969 viranomaiset ratsaavat tuon kuolemanlaaksossa sijaitsevan tilan, missä perhe asuu, ihan toiseen autovarkauteen liittyen, jolloin 24 perheenjäsentä pidätetään. Ja tämä pidätys ei siis mitenkään liittynyt näihin murhiin. Poliisi ei todellakaan ajatellut, että tämä hippiporukka olisi mitenkään vastuussa siitä. Mutta kun nämä nuoret ovat vankilassa ja jakavat sellin muiden rikollisten kanssa, niin Susan Atkins rupeekin sitten
yhtäkkiä kehuskelemaan, että hän on tämän Sharon Tatein murhan takana, koska se oli koko ajan otsikoissa. Se oli siis ihan valtava uutinen. No tämä sellitoveri sitten tietenkin kertoo tästä poliisille, koska se saattaa auttaa häntä myös saamaan lyhyemmän tuomion. Joten 4 kuukautta myöhemmin, joulukuussa 1969, Charles Manson ja 4 muuta perheenjäsentä asetetaan syytteeseen murhista. 15. heinäkuuta 1970 oikeudenkäynti alkaa. Ja tämä mun mielestä kertoo hyvin paljon siitä, miten narsistinen psykopaatti Charles Manson oikein oli. Koska hän pyysi, että saisi itse edustaa itseään oikeudessa varmana voitostaan. Tätä iloa hänelle ei kuitenkaan suotu. Ja Susan Atkins antoi hyvin yksityiskohtaisen lausunnon kaikista tapahtumista. Ilman minkäänlaista tunnetta tai katumusta. Hän siis kertoi sen kuin minkä tahansa jokapäiväisen kertomuksen. Ja ongelmanahan tässä oli se, että Charles ei ollut varsinaisesti paikalla näiden murhien aikaan. Mutta hänet kuitenkin haluttiin telkien taakse, sillä hän oli vaarallinen yhteiskunnalle. Ja tämä oli siis ihan valtava mediasirkus, jolloin Charles ja hänen seuraajat käyttivät tätä hyväkseen. He siis järjestivät sellaisen shown, jota kukaan ei pyytänyt. He nauroivat, lauloivat, tanssivat, huusivat ja pelottelivat ihmisiä. Ja Charles viilsi niin kuin ruksin otsaansa merkiksi siitä, että hänet oli syrjäytetty yhteiskunnasta. Ja seuraajathan tekivät tämän perässä. Ja myöhemmin Charles sitten muutti tämän ruksin hakaristiksi. Hän oli siis ihan hirveän rasistinen ihminen. Ja syyttäjä Vincent Bugliosi kehitti siis tarinan, että Charles oli koonut kultin, joka ei halunnut olla osa yhteiskuntaa. Kultin johtaja Charles uskoi Beatlesin viestittävän hänelle syttymäisillään olevasta rotusodasta. Joten Charlesin tuli valmistautua tähän apokalyptiseen rotusotaan manipuloimalla seuraajiaan, tappamalla valkoisia ihmisiä lavastaakseen mustat syylliseksi. Ja kun rotusota syttyisi, Charles ja hänen perheensä muuttaisivat aavikolle odottelemaan, että tilanne rauhoittuisi, jonka jälkeen Charles tulisi ulos piilostaan ja hänestä tulisi mustan armeijan johtaja, ja hän rakentaisi maailman uudelleen. Ja tämä on siis se tarina, joka jäi elämään. Ja tämä on todennäköisesti se tarina, minkä monet teistäkin ovat kuulleet. Ja siis näistä pieleenmenneistä huumekaupoista ei puhuttu sanallakaan, joka siis todellisuudessa sai tämän lumipallon pyörimään, koska he halusivat Charlesin loppuelämäkseen vankilaan. Oli parempi kuvata hänet kulttijohtajana mieluummin kuin huumeita ostavana sekopäänä, koska he halusivat tosiaan osoittaa, miten vaarallinen ihminen hän oli. Oli tuo tarina sitten totta tai ei, niin se sai valamiehistön vakuuttuneeksi. Joten pian Charles tuomittiin 7 ensimmäisen asteen murhasta, jonka lisäksi Tex, Pat, Leslie ja Susan saivat myös syytteet ensimmäisen asteen murhista. Ja tälle porukalle siis ehdotettiin kuolemantuomiota. Mutta korkeimman oikeuden toimesta kuolemantuomio kumottiin vuonna 1972, jolloin kaikille siis asetettiin elinkautinen. Charles Manson kuoli vankilassa vuonna 2017 ja ihan loppuun asti kiisti osallisuutensa näihin murhiin. Ja tämä syyttäjä Vincent, joka oli kehittänyt tämän tarinan, jolla Charles saatiin loppuelämäksi telkien taakse, hän julkaisi kaiken tämän jälkeen kirjan The Helter Skelter, mistä tuli kaikkien aikojen myydyin true crime-kirja. Semmoinen tarina. Ja tähän loppuun mua vielä kiinnostaa kysyä muutama kysymys Goya True Crimeilta. Joten tämän 2 päivän aikana perhe tappoi siis 7 ihmistä. Luulet sä, että mahdollisesti olisi olemassa muitakin uhreja, joista me ei välttämättä vielä tiedetä? Teoriassahan se voi olla mahdollista. Mä oon miettinyt tosi paljon tuota Mansonin aikaa esimerkiksi tuolla laitoksissa, että hän on voinut sielläkin pieninä hetkinä, kun hän pääsi vapaaksi, aika on ollut niin erilainen, että hän on voinut esim. Tappaa auton takia. Tai näin, jos puhutaan vaan tässä Charlesista. Mä uskon, että niitä uhreja voi olla enemmän. Okei. No, mitä mieltä sä oot? Oliko sun mielestä nämä tuomiot oikeudenmukaisia? Totta kai kaikki varmaan halusi hänet vankilaan loppujääkseen, mutta teoriassa hän ei tehnyt mitään itse. Että se, että onko oikeudenmukaista, että sä saat elämän, kun sä sanot jollekin, että hyppää sillalta, ja sit se hyppää. Niin tästä on monet puhunut. Mä itse on sitä mieltä tietenkin, että toi oli oikeudenmukainen toi tuomio, koska hänellä oli niin paljon entisyyttä, että se osoittaa sen, että hänestä ei ole tulossa mitään. Tavallaan toi oli vaan tommonen inhottava loppuhuipennus kaikille näille hänen pikkurikoksilleen toi, mitä sit lopulta tapahtui. Mm-hmm.
No entä mitä mieltä sä oot sitten yleensäkin tästä koko hippikulttuurista? Hippikulttuurijuttu on mielenkiintoinen, koska siinä on tosi synkkä puoli. Se kaikissa tämmöisissä vähän niin kuin alternative-kulttuureissa tai alakulttuureissa on se synkkä puoli, että siellä semmoiset niin kuin narsistiset, ylimieliset yksilöt aika monesti pääsee sit niin kuin niskan päälle tai he pääsee toteuttamaan itseään. Tietenkin hippikulttuurissa mulla on itsellä kavereita, jotka on vähän niin kuin tämmöisen hippikulttuurin uhreja. Siinä on tosi niin kuin häilyväinen raja, että milloin se on enää tavallaan tavallista, vaikka jotain tämmöistä, että ollaan jossain jooga-ryhmässä ja milloin se muuttuu kulttisekoiluksi. Niitä on Amerikassakin tosi paljon tällaisia niin kuin ihan nykypäivästä esimerkkejä, että joku jooga-kultti on muuttunut aivan kummalliseksi ja se on vähän niin kuin tämmöistä hippiskeneä. Toi hippikulttuuri tuolloin, niin sehän ikään kuin päättyi tähän Mansonin juttuun, tai monesti on sanottu, että hipit nähtiin ehkä enemmän sellaisina rauhaa rakastavina, ja he koitti saada esim. Vietnamin sodan loppuun ja näin. Mutta sitten kun tämä Mansonin keissi tapahtui, niin se ikään kuin, se vähän niin kuin lopetti hippikulttuurin. Näinhän se yleensä ajatellaan. En mä nyt tiedä, mitä mieltä siitä voisi olla. Se oli aluksi niin kaunis ja hyvä ajatus, mutta sitten tulee tällaisia ihmisiä, jotka käyttää ikään kuin väärin sitä. Okei. Ja vielä yksi kysymys. Minkä sä uskot olevan pääsyy näihin kaikkiin tapahtumiin? Jäpähän kasvolaitoksissa. Häntä ei oikein koskaan sosiaalistettu. Mitä hänestä oikeastaan olisi voinut tulla muuta kuin mielisairas ihmisraunio, jolla ei ole mitään käsitystä siitä, miten yhteiskunnassa toimitaan. Että hän on saanut vaan opit sieltä laitoksista ja taas kerran itse entisenä laitosluuhaajana sanon, että jos sä eläisit koko ajan vaan siellä, niin sun normaali on aivan. Mä ite näen jotenkin, että Manson on nähnyt muut ihmiset hyödykkeinä. Minkä mä uskon olevan pääsyy näihin tapahtumiin? Varmasti siis osittain, no tietenkin Mansonin antisosiaalisuus, se, että se oli vain hetki hänen elämästään, kun hän oli ulkona. Hän ikään kuin osui oikeaan aikaan oikeaan paikkaan, että se ilmapiiri mahdollisti ton sekoilun ja sen, että ihmiset usko siihen. Näitten nuorten tai siihen kulttiin kuuluneiden taustat, aika monethan heistä käsittääkseni oli isättömiä, oli karkulaisia. He halusi jotakin ja melkein kuin he olisi halunnut semmoista isähahmoa tai jotain. Monet heistä oli myös ihastuneita Mansoniin. Mulla on ollut aina niin kuin tää outoa, että kun on sanottu aina, että joo, että hän oli hyvin karismaattinen ja hyvännäköinen ja muuta. Ja kun mä mietin Charles Mansonia, niin mä mietin sitä viimeisintä mugshottia hänestä. Mä että no ei se kyllä kauhean komea ollut. Mutta sitten kun katsoo niitä vanhoja kuvia hänestä, niin hän oli tosi semmoinen lempeän näköinen. Hänellä oli kauhean lempeät silmät. Ja toi on semmoinen juttu, mikä toistuu monesti näissä, että ulkonäkö pettää. Ihmiset luottaa hirveästi toisen ulkonäköön. Että jos toisen ulkonäkö on lempeä ja miellyttävä. Ja tämä on ollut tietenkin eri aikaa. Nykypäivänä ihmiset ei ehkä niin luota siihen, että ihmiset tietää, että ulkonäkö voi pettää, mutta siltikin yhä edelleen. Mä käytän aina semmoista esimerkkiä, että kenen viereen istuisit bussissa. Istuisitko tämän näköisen miehen viereen bussissa, jos sun pitää valita? Siellä on vaan muutamia tyhjiä paikkoja. Sanotaanko, että siellä on joku kroonikko, alkoholisti, asunnoton ihminen, ja sitten siellä on tämän näköinen jäpä, jolla on siisit vaatteet, niin todennäköisesti sä istuisit sen viereen, mutta se on moninkertainen murhaaja. Kyllä varmaan niin jotenkin hänen se karisma, ja narsistithan aidosti luulee olevansa parhaita ja hyviä. Tämä Manson on selkeästi ollut myös tosi narsistinen. Sekin on vaikuttanut siihen, että toi kultti on pystynyt syntyyn, että hän oli melkein kuin semmoinen Messias tai Jeesuksen kaltainen hahmo. Että kun hän puhuu, niin ihmiset usko häntä, koska hän usko niin paljon itseensä, mutta oikeasti se oli semmoista synkkää narsismia. Varmaan nämä seikat ainakin. Erityisesti mitä tästä voi mun mielestä oppia on noitten ihmisten taustat, jotka tähän kulttiin lähti. Että he oli herkästi kruumattavissa. Heillä oli omat ongelmansa, oli ne sitten niin kuin millä mittapuulla vakavia tai vähemmän vakavia, niin toi tommonen aivopesu, niin siihen voi langeta teoriassa kuka tahansa, koska kaikilla on jotain meneillään, jotain niin kuin herkkää tai tämmöistä, niin tämä Manson käytti sitä häikäilemättä hyväksi. Ja mä nykyään jotenkin uskon, että hän oli paljon tietoisempi siitä,
kuin mitä mä ennen uskoin. Mä ennen ajattelin, että hän ehkä vaan ihmiset lähti seuraamaan häntä randomisti, mutta nykyään mä uskon, että hän tietoisemmin valikoi sieltä ne tyypit. Mut joo, oli kiva kertoa tää tarina, vastailla kysymyksiin. Käykää kattoon se meidän video. Siinä oli tosi tosi hyvät vastaukset Pinjalta. Toivon mukaan olen saanut sen vihdoin eksportattua. Ja ei kai siinä, kiitoksia, että sain olla tällä kanavalla. Okei, okay, yes. Hei, kiitos tosi paljon. Oli ihan huippua tehdä yhteisvideo. Ilman apua mä en olisi mitenkään saanut näin pitkää videota aikaiseksi. Ja me näemme sitten taas Kalifornian rikosmysteerien parissa tammikuussa 2023. Siihen asti se on. Moi moi!